Se on nyt pääsiäinen tulossa. Muistako kukaan, minkä takia pääsiäistä vietetään? Ei muista. Ei muista kukaan suklaamuna teki. Kävin kaupassa ja katsoin niitä suklaamuna kääreitä. Haloo Helsinki suklaa. Jääkiekkojoukkue MM-suklaamuna. Ja kaikkihan muistaa sen pitkän perjantain, kun Ronnie Buck kuoli vedässä Intian puolesta. Ronnie Buck suklaamuna. Ja mä ostin Ronnie Buck suklaamunan ja jääkiekko MM-joukkueen suklaamunan. Ja mulla on ne yllätykset täällä taskussa. Tässä on Ronnie Buckin yllätys. Ja mä oon tosi pettynyt, että jääkiekko suklaamunan yllätys ei ollut mikään yllätys, vaan se oli tämmösiä karkkeja. Jotain tämmösiä pillereitä, mitä ne varmaan vetää sieltä, kun piikistä pelaa. Mä olisin toivonut, että niilläkin olisi ollut tämmönen, niin oltais voitu yhdessä katsoa, että kumpi yllätys on parempi. Koska se suklaa on samaan makuusta. Saman kokoinen muna ja samaan makuun. Mutta nyt on kovinta sittiä ikinä, kun meillä on Ronnie Buckin yllätys. Minäkään en tiedä, mitä täällä on sisällä. Ja nyt saadaan kaikki tietää, että mitä tätä tulee. Ja sä saat avata sen. Nyt olisi ollut kiva, jos olisi ollut että se pitäisi koota. Ja ne olisi ollut 2, olisi ollut kisaa. Kuka koko se ensin. Ei sitä vittu tarvinnut edes koota. Tätä on joku maalitaulu, missä on R ja B. Ja mä oon aika pettynyt. Haluuks joku Ronnie Buck? Maalitaulu. Oi, se ole hyvä. Saat pitää sen. Haluuks joku maajoukkuun karkkia? Mä en tiedä. Ota teidän pojille. Joo, pojille. Ottaa avustaja ottaa pojille. Noniin, saatteko avustella sitä laitettua? En tiedä, onko sitten turvallisia nappeja. Tuolla Komedia-illassa joku setä antoi mulle tämmösiä muovipussissa tämmösiä pillereitä. Syökää lapset siitä. Tuntuu hyvälle. Mä odotan sitä jotakin seuraavaa pääsiäistä, kun tulee joku koomikko, jolla on omaa suklaamunaa. Kyllä kaikki tietää, kuka se koomikko on, kenellä se suklaamunaa kääritään. Toisaalta Sami Hedbergillä kyllä oli semmonen kondomiautomaatti juttu, että kyllä sillä eräänlainen munankäärö on ollut, kun se pieni yllätys on pidetty sisällä.